vei lähelle sisäklippi. Hei. Hei. Tervetuloa uuden videon pariin. Onko uusi video? Nyt on uusi video. Ai saakeli, pääsi heti alkuun. Minkälainen on homman nimi? SAK:lle tämmösiä taas tarkastuksia ollaan vähän tehty tähän autoon ja pieniä muutoksia ja parannuksia ja pojat mennäs lähteä huomenna Kemoraan testaa. Mä en tiedä, kun tulee pihalle kahtaa, kun sillä on lumimaassa, että ajaako ne nyt lumireeniä vai mitä, jospa se huomiseen mennessä sulaa. Jonkunlainen märkäkeli reeni. Niin, märkäkeli reeni. Siinä oli tietenkin tulossa pöytälaaksu ja oliko jopa Black Smoke porukkakin tulossa. En tiedä. Mahdollisesti mä kuulin tänään semmoista juttua. No, täällä on vierailevia tähtiä. Joo, täällä on Kaukosen Villekin tuolla. Vessa jonossa. Joo. Vessa. Mä katsoin, Eikä pahainen talli, kaikko yksi vessa. Niin ja tässä ei punasta ole, mutta mä aloin kuuntelemaan täältä sellaista ääntä, että mä en lähtenyt kattelemaan, mutta voihan tää olla joku ylivieskalainen homma, että tää on käännettynä vaan tää homma. Mä tulin kattoo, kun täällä on kerrankin likasta, niin mä tulin pesemään tämän lattiota. Mutta meillä on uusia pesuaineita, mitä me kohta turautellaan. Ai. Laittaa tsekkiä. Joo. Onko löytynyt löystyneitä? Oli sillä muutama pultti, oli löysällä. Mikä pultti? No perämurikanne, mikä oli... Se vika ei oo poistunut, se on tuossa 91-säkin löystyneet. Niin, sitäkään ei sanottu. Meillä on tullut uusi perämurikka. Joo. Tuli uusi nyt tuohon. Kyllä. Ja tuohon tulee kaveriksi uusi. Tähän tulee Tuohon vanhaan auto. Mikä on niinkö suunnitelma tälle päivälle? Mulla oli tuossa listassa nuo pultit, mitkä mä äsken laitoin. Sitten tonne konepeltiin tää mutterit vaihtaa ja sitten meillä varmaan tuossa linja-autossa on vähän hommaa, että tämä kilipuri pitäisi olla aika lailla valmis testeihin. Alkaa olla niinkö viimeisiä hetkiä. Kyllä, toivottavasti nyt vielä nuo huomiset testit menis yhtä hyvin kuin edellisetkin, niin ei tarvitsisi mitään isompaa enää sitten tehdä. Tai edellinen. Edellinen. Ei tarvitsisiko tehdä nämä tarkistukset sun muut ja pakata sitten Espanjaan. Kyllä. Rupeappa hommiin, niin Mä rupean. puhumaan, kun sä teet hommia. Joo, laita se kamera pois. Car Vertical. Koodilla Motorsport -20% alennus. Tai sitten painaa tuolla meidän lisätiedosevää linkkiä. Täällä kuule meikäläisen yksi unelma-autoista. Porsche Panamera. Siinä on nätisti ajettu kuule paskaksi auto. Punainen väri on hyvää. Sisusta on hieno. Kaikki näyttää hyvältä. Mutta siellä on tosiaan tommonen kolarihistoria taustalla, eli tässäkin näkee, niin hienon näköiseksi on saatu. Ja näähän on varsinkin semmosia, että monesti niin haetaan ulkomailta sen takia, koska ne on edullisempia siellä yleisesti ottaen kuin Suomessa. Ja sitten sen takia niitä haetaan, niin kyllä se on hyvä tietää, kun sä ostat se, että jos siellä on kolarihistoria. Muistakaa käyttää meidän koodia Motorsport. Hello! Testipäivä 2, 3, 4. Mikä tämä on? 4. Oikeaa testiä ajetaan nyt toisen kerran, toivottavasti. Ja täällä on kisakumppaneita, Black Smoke, Teemu Peltola, Power to Drift Team, Juha Pöytälä. Otetaanpa auto alas. Pääseeköhän tuo Teemu ajaan tänään? Pääsee. Sitä mä en tiedä, miksi se kiisuaa noin se auto. Aina ihan sivullupaa. Saako innot? Joo, hyvä. Täällä on Peltolan Teemukin lähtenyt. On, se on kato mestoilla. Joo. Stuntti, se on niinku Stig-mallin stunttikuski. Sä oot kuskina. Saapa nähdä, kuinka kauan. Joo. Täällä treenaa Espanjaa nyt. Joo, pitää vähän Valensiaa harjoitella, kato simulaattorilla. Me tehtiin tuonne sellainen layout, että se on suunnilleen Espanjan tyyli. Onko? Mä käyn ihmettelen näitä klippejä ja sitten mä kaajan kaikki keilät, saat käydä nostaa.
Kohta testata. Lukeeko siinä johtovärit? Ei siinä, kun se on se Antukin kuvaa. No voiko mä mitata esimerkiksi 5 volttia jostain? Pitäis olla violettijohto. Violettijohto on tässä tosiaan, niin on mulla tässä näin, niin siinäkö on 5 volttia? Pitäis olla. Okei, no niin, otetaanpa Jänninen mittari sieltä. Tämä on hyvä, että se tuli testattua. Sitä varten täällä on. Me olemme testireissu. Kyllä. Mikä siinä oli niin lopeen viimeisen? Minkä takia ei ole vielä ajettu metriäkin? Se oli se liitin, minkä mä sanoin tunti sitten, että se on hajalla. Se on ainut liiti, mitä ei ole vielä vaihdettu. No ei kai. Turbo Speed. Turbo Speed.
hyvää testiä. Kone tuntuisi toimivan hyvin, savuongelma jatkuu ja ohjaus ei tunnu hyvältä, niin sitä vielä säädetään koko ajan tässä, että koitetaan löytää siihen. Ja se on kato suoraan, että menee näin. Se tulee takaisin näin. Tehdäänpä Juha nyt tää seuraava veto heti yksi muutos. Pyöräytetään takavakaajaa vähän löysemmälle. Joo. Kuinka pojat kävet nostaa se tötten, minkä mä keilasin. Eiköhän se onnistu. Mä tuun. Rengasta kuluu kyllä ihan. Ei pysty yhtään, niin kuin se oli siinä niin kuin nuo pyörät. Joo. Mitä te muutitte? Takavakaajaa löysettiin. Mä meinasin nyt kirrata koko alusta, eli sisäänmenua ja ulosjoutua ees ja takana, niin molempia ulos. Tai siis niinku tiukemmaksi. Miltäpä se tuntuu? No entry tuntui nyt helpommalta. Joo. Se varmaan vähän näyttikin siltä. Ei ollut niin... Ei vispannut niin, mutta... Mutta tuohon nopean puoleen vaihto on kyllä vähän hankala, eli sinä aina suoralla kohdalla. Mä sitä äsken kysyin, että voisiko tuossa olla napsun lyhyempi välitys. Joo, se on vähän tää on niinkö iso, mutta entryssä on pakko pitää tätä vaihetta. Että mä voisin tehdä sillai, että mä kokeilen ekan putken jälkeen vaihtaa ehkä pienemmän vaihteen jo. No kokeile huvikseen, mutta meinaatko, että välitystä ei pystys vaihtaa sitten? Mikä ei olisi sopiva niinkö siihen? Meillä on aika iso hyppäys mun mielestä siinä. En mä tiedä, voidaan sitä periaatteessa, pitääkö sitä kokeilla. Eihän siinä ei kauan jos se testaa. Jotenkin tuntuisi aina se mukavampi, jos ei tarvitsisi pykältää, mutta ei testiähän tämä on. Kokeile pukata pienempää. Joo, mä nyt mietin sitä siinä, että kannattaako sitä vaihtaa pienempää, että mitä se tuntuu. Sitä ei välttämättä auta laittaa, jos on väkistä. Mä nyt mietin keskityn vaan enemmän siihen, että voisiko sinä laittaa pienempää. Alright. Ei oo ketään voi tulla. Joo, aloitetaan Espanjan kisaa viime kesän renkailalla vähän ajettu.
Joo, ja mä paiskasin sen vielä enemmän ja koitin mennä mahdollisimman nopeasti kaasuun. Joo. Selkeästi niinkö raahinveto. Ihan kiva. Testipäivä ynnäys. Ynnätään. Ei mitään, noilla saa joilla 2,5 kiloa ilmaa ja muuta kantaa soittaa Espanja. Niin joo. Meillä alkuunsa kesti ennen kuin päästiin ajamaan oikein kunnolla, niin meillä on tuossa johtosarjassa, niin meillä on siellä semmonen erilainen liiti, eli ei ole Toitsi, vaan kun on Turbospeed-anturi Borg-Warneri, niin siihen on laitettu semmonen se AMP-liitin. Niin se oli liian löysä se pinni, niin siellä tuli häiriötä siitä. Eli se ei saanut kunnon kontaktia, niin me kirrattiin pikkusen pinnejä ja laitettiin paikalle, niin toimi. Sitten lähdettiin ajamaan. Mä voin suoraan sanoa, että mä en oo löytänyt tuohon autoon vielä asetuksia. Se ei tunnu hyvälle käteen vielä. Se on liian herkkä tietyllä tavalla. Se on vähän haastava, että se monella tavalla se tuntuu hyvältä, mutta sitten se ei taas sen tunnu, että alusta saa vielä tosi paljon hakemista. Ei oikein tiedä, että mikä on hyvä. Sitten meillä tuli semmonen ongelma, että meillä on semmonen nelitie MAC-venttiili, niin jostain syystä se lopetti toimintaansa. Tai se toimii ja naputtaa, mutta se jumi ja meillä ahtopaineen piikkas kävi itse asiassa aika korkeallakin. Nyt laskettiin ahtopaineen raja pikkusen alaspäin. Ja sitten kun vaihdettiin makkiventtiili, niin koko ajan ajettiin, että kaikki renkaat on ajettu. Auto on ehjänä kärrysä, kaikki ok sen puoleen, mutta taas loppurenkaat ja vielä pitäisi enemmän säätää, että pitäisi vaan, mutta nyt on vähän semmonen, että kun ei oikein tiedä, että mistä lähtee säätää. Mutta mun mielestä tuossa oli hyvä juttu Williamin kanssa, eli Spotterin kanssa. Niin justiin sitäkin, että huomas nyt, että William osasi sanoa justiin siitä, että tarpeeksi ajoi se entrisä kaasulle ja tehtiin vähän vaihemuutoksia siinä, mä en yrittänyt enää ajatella sitä. Se rupesi kuitenkin paranee, vai mitä sä oot William mieltä? Joo, kyllähän ne parhaat veot tuli sen jälkeen oikeastaan. No se Entry parani sillä, kun meni aiemmin heti kaasulle periaatteessa, niin se parani sillä, niin. Ja kyllä se meni se loppu sitten paremmin kun siinä pujotti pienemmän. Se meni vähän vaikerojen sen lopun, tai sehän menee, mutta mä sitäkin ajattelin siinä, että sekin miltä se kuulostaa jo tuomareille, niin sekin on vähän niin pitää ottaa sekin huomioon. Niin jo, ja sitten että jos nyt, niin toivottavasti tuosta löytyisi semmonen välimalli, että se 3 oli vähän napsun, niin kun se oli lyhkänen ja 4 oli taas sen liian pitkä. Niin, mutta sitten taas uusi rata, kaikki muuttuu. Niin. ei se sitä sano sitten, täällä oli melkein pakkasta ja lyödään tuohon 30 lämmintä, niin se voi olla vähän erilainen se asfaltti. Niin. Etupää meillä on tosi herkkää oloinen ja me ollaan pyöritetty niitä asetuksia, meillä on rattikin jokin nousi siellä, niin me joudutaan käydä vielä pyörää suuntauksessa. Mutta Espanjan testit on tehty. On nyt ajettu. Siinä ei oo sen kummosempaa. Siinä on... Mä luulen, että se meneekö vai enempi ajaa. Sä totut siihen autoon, se on niin erilainen kuin vanha. Niin se alkaa sitten Natsaa. Niin. Mä luulen, että se tekee paljon. Kyllä se varmasti, mutta kyllä mä vielä väitän, että kun mä hyppäisin 91 rattiin ja ajaisin tuon, niin kyllä se paremmin menisi. Mutta toivotaan, että se nyt sitten taas se iso tehoinen rata Espanjassa tulossa olemaan, niin 91 on turha mennä sinne, että katsotaan miten se muuten toimii ja sitten on se parempi seurata se tuo auto, että siinä se on niin huomattavasti parempi, että huomaa sen. Valitettavasti meillä ei saatu paria jo treeniä ollenkaan, kun pöytälaksulla tuli jotakin hämminkiä sitten autoon, niin se joutui keskeyttämään treenit sitten siihen. Mutta se on ihan hyvä, niin me saatiin tuossa keskittyä myös tuohon autojen säätöjen hakemiseen. Huono asia on se, että meillä on melkein samat säätöt kuin Tulpesa, mutta
on kokeiltu kuitenkin. Pikkusen lisättiin kasteria siihen ja sitten oikeastaan etupään aurauksen kanssa pelattiin paljon ja sitten niinkö klikkereitä sääjettiin, oikeastaan jäykennettiin vaan koko ajan alusta. Kokeiltiin vakaajaa pois eesä ja takana löysemmälle ja kaikkia mahdollisia. Nyt meillä on aika hyvä semmonen, meillä on tiukka vakaaja takana ja keskijäykkyneen ees. Mutta eihän se kokeilemallahan ne kaikki selviää, ei se... Mieluummin ne kokeilee nyt kaikki, vaikka sattuskin joku vanha asetus olleen hyvä, mutta ettei niitä tarvii ihmetellä sitten Niin. myöhemmin. On se jo näin, mutta muuten niin tuo niin alusta ja kaikki tuntuu pelaavan hyvin, mutta se mitä mä luulen, niin meillä on vielä hakeminen tuo niin kamperi, kasteri ja sitten niin tämä antisquat, että miten se toimii tuolla takapäässä. Että se on niin kuin, mä luulen, että tuossa tällä hetkellä meidän ongelmat jopa suurimmaksi osaksi, siksi se ei niin paljon muuttunut, niin johtuu takapäästä. Eli meidän pitää nyt käydä vielä sultaan ne pyörät ja sitten päästään näkemään, että miten se antisquatti toimii ja miten ne kääntyy ne renkaat, koska siinä on sillä että toinen rengas tällä hetkellä tekee tow-inniä, kun se painuu alas ja toinen ei niin paljon, niin meidän pitää säätää ne pyörät sillä lailla, että se toimii just samalla lailla molemmin puolin, niin se helpottaa sitten sitä ajamista. Paineita lisättiin takapyörille tuossa lopussa, niin mä väitän, että se parani sillä. Helpottu se ajaminen varmasti, tai se on jouhevamman näköistä. Mun mielestä muutenkin pitää lähteä ennemmin sieltä, että se on liian liukas, niin tiputtaa painetta tai muuttaa. Se on hankala sitten, jos sulla on siellä liikaa pitua, niin tehdä jotenkin toisinpäin. Se on vähän, ainakin minusta jotenkin vaikea. On joo, kyllä se kannattaa niin sillä, että pienemmällä piolla ja sitten tyyliin joka kerta vähän napsua lisää, niin vauhtia rupeaa tulee sitten kanssa siihen. Mä luulen, no hankala nyt verrata, mutta mä luulen, että vauhtia, kyytiä tuossa on ihan hyvä. On, mä luulen, että vaikka meillä on nyt paljon, meillä on 2 kiloa rengaspaino, niin silti 91 enemmän meillä on kyytiä todennäköisesti. Et se on vähän kuitenkin keviämpiä näin, mutta ei se auta simulaattorin reeniä nyt vielä, se on aina mitä keretään tehdä, mutta aika paljon pitää pussia ja kaikkia huolta, että ei tässä nyt oikein hirveitä kerkiä tehdä, mutta reenataan sitten Espanjassa ainakin 4 vetua, 5, 6, 7 vetua. Kiitos, tämä oli tällainen reenipäivä ja seuraavaa kertaa.